Ensimmäinen semifinalistimme on Ville Valtteri Lahtinen, joka viettää lauantai-iltaansa normaalisti muiden yläastelaisten kanssa paikallisen keskusurheilukentän luistelukopilla hengailen. Mennään katsomaan. Kiva! Miksi sä oot täällä? Mä tulin katsomaan, että mitä sä täällä teet. Miksi sulla on takki auki täällä ulkona? Älä, kun tää on hieno tälleen. Noni. Oot sä lähtenyt jotain hajua? Onks tää Akse Afrikaa? Kiva, kun joku mummo alkaa vaan haistelee. Montako pulloa sä oikein laitoit siitä? Anna mun elää! No okei, no niin sitten. Selvä sitten. No mitä täällä nyt sitten tehdään? Ei yhtään mitään. Katsotaan, kun toiset, jotka tekee, ei yhtään mitään. Älä kato sinne. Ai minne? Sinne. Onks siellä joku? No on. Ai kuka? Ei kukaan. No kukaan? Ei kukaan. Ei kukaan. Onks... No ainoa. Ainoa siellä. Kuka Aino? No eikö sä ikinä kuuntele, mitä mä puhun sulle? Oot sä puhunut mulle jostain Ainosta? Olen. En ole. Ai jaa. Oot sä vähän ihastunut tähän Ainoa? No en oo. Lopeta. No mitä? Sehän on kiva juttu. Onko sä tehnyt jotain aloitetta? No olen. Kemian tunnilla mä katsoin sitä päin ja sit kun se katsoi mua, niin mä katsoin heti poispäin. No miten se nyt ei siitä tajunnut? No niinpä. Ja sitten kerran, kun me tehtiin yhtä ryhmätyötä, niin mä sanoin sille tyyliin moi. Sä voit sanoa sille nytkin moi, kun se on tossa noin. Hei Aino! Mene pois! Oikeesti! Mo? Mo. Mitäs sä? Ei mitään, mitäs sä? Ei mitään. Alaks? Joo. Okei, mo. Okei, mo. Siinä tapahtuu. No älä kyselee, alettiin olee. Miten kivaa. No pitäisikö sun nyt mennä hengaamaan sen Ainon kanssa? Ei, en mä voi. Ai mikset? Aino laittoi just viesti, että me ollaan erottu. Mitä? Joo, sen pitää kuulemma keskittyä se muodostelman luisteluuraan. Ja siis mitä, hän ei muistanut se tuossa 10 sekuntia sitten? No älä huudosta, paitsi mä oon mennyt jo eteenpäin. Siis mitä? No en mä tiedä, onks mä valmis tolle sen yksiavioiseen suhteeseen. Siis mitä sä nyt selität? Joo, ja kuka ylipäätään haluaa tehdä lapsi edes tällaiseen patriarkaaliseen heteronormatiiviseen maailmaan? No kuka tässä nyt on lapsia tekemässä? Minä ja Aino. Ja mä oon ajatellut, että ehkä maksimissaan yksi, mutta sit Aino haluaa 3. Ja sit kun Aino haluaa kuitenkin lääkäriksi, niin sitten päivystysvuorot on aika pitkiä. Niin sit mä oon varmaan niiden lasten kanssa koko ajan kotona. Niin varmaan Niina itsekin ymmärtää, että toi on aika mahdoton kuvio. No milloin te olette tämmösiä puhunut? No, meidän treffeillä. Siis tuossa äsken vai? Niin, eikö sä yhtään kuuntele? No, anteeksi, mulla meni sitten varmaan just se kohta siitä keskustelusta jotenkin ohi. Okei, voiko sä lähteä menemään täältä, kun vähän outo, kun oma äiti istuu täällä? No minä en oo sinun äitis. Kiva, että joku random mummo vaan nyt istuu täällä. Mä menen kattoo Kallejua Mekiksen 1, ja siellä tulee ehkä oksennus. Jaha, kiitos VV Lahtinen.